Kuka on suurin? Oli vissiin pari viikkoa sitten kirkon raamatustekstissä. Matteuksen evankeliumin 20. luvusta. Silloin se 20. Jakeet 20-28. Kuka on suurin? Silloin Sepeteuksen poikain äiti tuli poikinneen hänen tykönsä ja kumarsi häntä, aikoen anoa häneltä jotakin. Niin hän sanoi vaimolle, mitä tahdot. Tämä sanoi hänelle, sano, että nämä minun kaksi poikaani saavat istua, toinen sinun oikealla, toinen vasemmalla puolellasi, sinun valtakunnassasi. Mutta Jeesus vastasi ja sanoi, te ette tiedä, mitä anotte. Voitteko juoda sen maljan, jonka minä olen juova? He sanoivat, voimme. Hän sanoi heille, minun maljani te tosin juotte, mutta minun oikealla ja vasemmalla puolellani istuminen ei ole minun annettavissani, vaan se annetaan niille, joille minun isäni on sen valmistanut. Kun ne kymmenen sen kuulivat, närkästyivät he näihin kahteen veljekseen. Mutta Jeesus kutsui heidät tykönsä ja sanoi, te tiedätte, että kansojen ruhtinat herroina niitä vallitsevat, ja että mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Näin älköön olko teidän keskenänne, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Sepeteuksen poikien toivomuksena oli kertoa myöskin Markus ja Matteus. Edelleen kertoo yksinkertaisesti, että Jaakob ja Johannes esittivät pyyntönsä. Matteus mainitsee, että pyynnön välittäjänä toimi heidän äitinsä. Mutta vastauksen Jeesus antaa suoraan veljeksille. Kun ne kymmenen sen kuulivat, närkästyivät he näihin kahteen veljekseen. Sepeteuksen poikain tätä pyyntöä seuranneen kiistakysymyksen ja Jeesuksen opetuksen siitä, kuka on suurin, kertoo myös Luukas toisessa yhteydessä. Luukas 22-24-27 jakeessa. Tämä tapahtui ehtoollispöydässä. Opetuslapset olivat kylläisiä ja silloinhan se ajatus rupeaa juoksemaan. Heidän välillä syntyi myös kiista siitä, kuka heistä oli katsottava suurimmaksi. Niin hän sanoi heille, kansojen kuninkaat herroina niitä hallitsevat ja niiden valtiaita sotaa hyväntekijöiksi. Hyväntekijä kuului tuo ajan hallitsijoiden itsestään käyttämiin kunnianimityksiin. Mutta älkää te niin, vaan joka teidän keskuudessanne on suurin, se olkoon niin kuin nuorin ja johtaja niin kuin se, joka palvelee. Sillä kumpi on suurempi, sekö joka aterioi vai se, joka palvelee? Eikö se, joka aterioi, mutta minä olen teidän keskellä niin kuin se, joka palvelee. Ja Luukas 18. Luukas 18. Jeesus puhuu rukoilijoista temppelissä, fariseus ja publikaani. Itsensä korottaja, oma vanhuusas fariseus puhelee itseksi. Jumala, minä kiitän sinua, etten ole niin kuin muut ihmiset. Tämä publikaani löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Jeesus sanoi, tämä meni kotiinsa vanhurskaampana kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, alennetaan. Mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Tuossa äskeisessä virressähän oli just tuo samat.
Ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Maallisen vallankäytön periaatteet ja lait eivät päde Kristuksen kirkossa. Yleinen sääntö ensimmäisistä ja viimeistä pitää paikkansa kaikista, myös opetuslapsien keskuudessa. Joka tahtoo tulla suureksi johtajaksi, sen tulee olla palvelija. Esikuvana on ihmisen pojan kutsumus. Valta houkuttaa ja valta koukuttaa. Ihmisen itsekkyys vetää häntä suuremmaksi ja paremmaksi kuin muut. Tässä viime kuulla taisi olla sitä, että Naton lentokoneita ja lähi Suomen ilmatilassa rupeaa kulkemaan. Ja Porin kaupunki mainittiin samaisessa yhteydessä, niin löysin tämmöisen kirjoituksen 15 vuotta ennen talvisottaa vanhojen profetioiden sanomaa meidän ajallemme. Walter Williamin profetia vuodelta 1924. Vuonna 1950 tapahtui, että Kalajoki-nimisen sanomalehden toimittaja löysi tämän vanhan ennustuksen vanhoja Kalevalehden numeroita tutkiessa. Ja nyt on Kalevalan päiväkin vielä. Ja totesi Williamin ennustuksen pitäneen paikkansa tähän asti ja julkaisi se omassa lehdessä. Profetian sisältö. Lehtiartikkelissa toimittaja kertoi, että tämä Körtti-ukko ennusti merkillisiä asioita. Että 15 vuoden kuluttua Suomi joutuisi venäläisten hyökkäyksen kohteeksi ja tätä sotaa nimitettäisiin historiassa talvisodaksi ja se kestäisi noin 100 päivää. Sehän kesti muutaman päivän yli, oliko 103 vai 105 päivää. Hän kertoi talvisodan jälkeisestä välirauhasta ja uudesta pidemmästä sodasta, joka alkaisi kesäkuussa 1941 ja myöskin Lapin hävityksestä. Sotien jälkeen 1945 alkaa kukoistava jälleenrakennuskausi, jota kestää kymmeniä vuosia. Venäjä elää silloin mahtiinsa toista kautta, eikä sitä kukaan pysty voittamaan. Sitten kuitenkin tapahtuu räjähdys Venäjän sisällä ja kommunismi luhistuu. Sitten puhkeaa uusi sota saman sukupolven eläessä, joka oli kokenut edelliset sodat, ja se sota alkaa Israelista ja Egyptistä. Ja se vetää syövereihinsä koko maapallon, ja se on tuhoisampi kuin mitkään edelliset sodat. Tuossa sodassa käytetään hirmuista uutta tuhoasetta, joka aiheuttaa kärsimyksiä kaikille kansoille, ja kukaan ei selviä voittajana tuossa sodassa. Sota on kauhea, mutta lyhyt, ja se sota on lopuillaan, kun vieraan valtion joukot nousevat maihin Porin kaupungin seutuville ja Suomi miehitetään. Tässä sodassa Brittein saaret lähes vajoavat mereen. Yhdysvalloissa tapahtuu myöskin yllättäviä asioita. Näin profetoi Walter William vuonna 1924. Sitten vielä rohkaisun sanoja ristintien vaeltajille. Katso, vielä vapaus koittaa. Vielä irrotetaan siteistä ja kahleista maan. Vielä saatte nähdä Kristuksen kunniassaan. Hän on teidän johtotähtenne, teidän kunnianne ja auttajanne. Hän valvoo teidän rinnallanne, kun te nukutte, ja hän antaa teille inspiraatioita rukoukseen. Olkaa sen tähden turvallisella mielellä. Kristus kuulee kaiken ja näkee kaiken ja tietää kaiken. Saattaako joku niin piiloutua, etten minä näe, sanoo Herra. Enkö minä täytä taivasta ja maata, sanoo Herra. Älkää olko valvomattomia, vaan valvokaa ja rukoilkaa. Sillä Herran käsi koskettaa niitä, joiden puolesta te rukoilette. Olkaa rohkeita paikassa, jos toisessakin. Tuokaa esille Herran rakkautta, Herran hyvyyttä, Herran vaatimattomuutta ja nöyryyttä. Olkaa kuin unta näkeväiset ja sanokaa, Herra on kohdannut minua. Hän on puhdistanut minut synneistäni ja hän on antanut minulle paikan hänen opetuslastensa joukossa.
siksi olkaa rohkeita. Vyöttäytykää totuuteen, kulkekaa eteenpäin pystypäin ja täyttäkää Herralle antamanne lupaus. Valvokaa ja rukoilkaa pappienkin puolesta, sillä tämä aika on kavala aika ja papitkin voivat eksyä. Mutta Jumalan sana on se perustus, joka on laskettu, ja sieltä ammentakaa lääkettä ja höystettä ihmisille, jotka odottavat teiltä sanaa. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Katso, vielä minä virvoitan väsyneitä. Vielä minä annan uupuneille voimaa. Olkaa turvallisella mielellä. Palapelin palat menevät paikoilleen. Kukaan ei voi teitä vahingoittaa. Teidän tienne on Herran tiedossa. Ja te kuljette kohti voittoa, sitä päämäärää, jonka Herra on teille asettanut. Herra on kärsivällinen ja rakkaudellinen. Hän on teidän kanssanne kaikissa elämänne käänteissä. Olkaa uskolliset ja nöyrät. Kunnia kuuluu kaikesta Jumalalle. Katso, vielä vapaatia auttaa. Vielä hän siunaa ja vielä hän antaa läpivalaisua teidän elämällenne. Ja se valaisu on pyhä valaisu. Olkaa kestäväiset rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaa. Kolossalais 4:2. Ja kun te valvotte ja rukoilette, niin Herra palkitsee teidät. Aamen. Aamen.